ihanaa. Mä, ei, en pysty katsoa. Sammutetaan internet. Ei pysty katsoa. Kuka se on? Hartiat. Oi, Nordic Venom. Se nosti Nordic Venomin. Kuka se voi olla? Kolminkertainen Suomen mestari. Niklas Anttila. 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 Komiana poikana siinä. Ne se meille. oma tunne. Ei. On se Niken naama. Nyt pysähdy. Kiitos. <coughs> Näin. Tosiaan neljän vuoden soppari, eli 2027 vuoteen asti Nikke tulee nyt siellä sitten olemaan, ja kyllä, no Sky Team, kyllä Sky Teamiin, eli sinne ylemmälle tasolle, myöskin täällä tota, chatissa diskmania kertoo sellaista, että Niklas making his own creator series in honor of joining Sky Team, keep your eyes peeled for more news later this year, okei. Okay. Eli se ei tule nyt, nyt, mutta jossain vaiheessa sitten. Pre-order. Niklas Antila Team Promoters Edition Flex 3, Glow D-line, P-line, PD-D-line 1. Huomenna tulee Flex 3. Selvä. Eli se on nyt sinne sitten jo tota, Discmanialle tykitetty. Mennään sitä, tähän me päästään varmaan. <coughs> ai, ai, kato, siellähän hän, hän tota, hymyilee. Joo tämmöstä kuulkaa sieltä sitten. 13.90 maksaa pi huomenna sitten, eli tässä on selkeästi DMllä on nyt tota, tulee jokaiselta näiltä pelaajalta tämmönen, missä on tavallaan tuolla niinku bar stamp tyylisesti pelaajan nimiä ja niin edespäin, eli semmoista. semmoista sitten kuulkaa sitten. Nyt mä vähän käyn näitä teen kommentteja. Tästä tuli niin kuin hirveä räjähdys, mä en tuossa hirveästi tuossa videoaikana puhua. Päälle. Vähän viitsi, mä nyt mistä me lähdettiin. Tää tuolta tulee jee jee jee, nikke jee jee. Ois, ois, odottanut jotain odottamatonta, Jackie Chance siellä pistää. Ja tosiaan Joni, Joni huutelikin, että Tupen chatissa Discmania toivottaa tervetulleeksi sky -tiimiin. Kyllä vain, pitää paikkansa. Äh, kyllä oli vaan Siilijärven syväkurkut oikeassa, näin se on. Kannattaa olla MHDGn Twitchissä mukana tänne, tänne kaiken näköiset juorut, kuulkaa ui sieltä ja täältä ja tuolta ja pidetään vaan korvat auki, niin näin, näin tota, saattaa täällä tulla kaiken näköisiä paljastuksia aikaisempaa. Niin kuin on puhuttu, niin kuin Drew Gibsonkin videolla sanoi, että ei se, ole, se ei ole, jos joku jonkun tiedon saa ja se julkaisee sen, niin se ei ole sen vika vaan se on siellä niin sanotusti pelaajan ja tota, valmistaan päässä, että pitäkö parempia salaisuuksia, paremmin salaisuuksia, että jos joku tieto levii, niin se on ihan sama sitten. Se on enää moraalikysymys, haluaako sen tuoda ulos, ja kannattaa tuoda. Rasmus heittää, että oli aika selvä, kun igle lähtee että Nikki menossa sky -tiimiin. Tämä on, mä olen tästä Rasmuksen kanssa täysin samaa mieltä, ja olen tästä silloin, silloin jo puhunutkin, kun igle ilmoitti lähestää, että, että aika varma on, että Nikke tulee sinne, Nikke tulee sinne nousemaan, koska koska tota, Simppa lähti viime vuonna, sitten tavallaan Simpan tilanne heti kaavailtiin sitä tota, sitten tuli se oikeusjupakka, Burr joutui pelaavia vuoden Proditsilla, nyt tuli Burr, Eagle lähti, joo Harris tuli, mutta Harris ei ole kuitenkaan vielä siellä ihan kärkipäässä, sitten taas Nikke on Euroopan paras, paras tota MPO-pelaaja, niin se oli aika selkeä, että näin, näin tulee käymään ja mahtavaa, mahtavaa, että se meni maaliin ai, ai, ai. Öö, Leo, se siellä kysyä, että mikä, mikäköhän olisi se Niken Creator Series kiekko? En tiedä. Tää on kyllä vaikea. Vaikea tota... En tiedä. Nikke tykkää kuitenkin siitä metodista. Ja sitten on tullut jo semmoisia jonkunnäköisiä Nikke-metodeja. Mä veikkaan, että Nordic Phenom pysyy Nordic Phenomina, mutta voiko ne vaihtaa sen sitten jotenkin, tekisikö ne siitä sitten vielä creator seriäksen niin erikseen, koska se nyt on ollut se Niken, Niken tota pääkiekko, alivakaampi PD. Niin, että se, se, voi olla, että se pysytään PD-linjalla, mutta siitä jotenkin moldataan semmoinen semmonen, semmonen tota, ei niin jyrä versio. Saa nähdä, sitähän me tässä voidaan alkaa, alkaa nyt tota veikkailemaan, että mikä sieltä sitten nikke -pojalle. onko Nikke on mies, on hän mies, mä, mä silti vähän pojittelen noita kaikkia, koska ne on niin, niin nuoria. Eikö TD ole alivakaa PD? TD on kyllä vielä siitä alivakaampi, ainakin ennen vanhaan TD. Nyt mä en tiedä, tuliko se jo myyntiin se uusi TD vai onko se tulossa tässä, tossa mulla on tietysti tuo Dismania sivukin auki, että jos se ei vaan hölöttäisi, niin voisi vaikka avata täältä, täältä tuota, kurkata. Mistä täältä näkee? Ei ole vielä. 15 päivän päästä tulee uudet TD. Tämä mua kyllä kiinnostaa. Täytyy varmaan lähettää Discmanialle päin että saisikohan tämmöistä vähän testiä. Koska on, on ennen ollut kyllä kovakin TD-mies. En, siis Tournament Direction, mutta Turning driver mies on kyllä ollut. TD on kyllä tosi kiva kiekko. Saas nähdä, millainen uusi TD sitten tulee olemaan olemaan, mutta en tiedä sitä, sitä sitten ihmetä, mutta tosiaan pitkä soppari Nikelle, tämä on myös erittäin hyvä ja tämä kertoo myös siitä, että Discmania haluaa panostaa Anttilaan, niin kuin on panostanut tähänkin asti ja kuitenkin Niklas on nyt tällä hetkellä, siellä on Kyle kyle ja muut, ketkä, ketkä siellä Sky mutta kyllä Nikke on kuitenkin semmoinen mun mielestä, että Nikes on se iso potentiaali, ja totta kai siis Burr ihan tota omassa kate, kategoriassa, mutta Nikke on sellainen pitkään tuolla raivannut tietää ja on tosiaan niin kuin Euroopassa se kuumin pelaaja, niin kyllä niin kuin Discmanian kannattikin tässä laittaa niin sanottua kättä taskuun, koska sitä joutuu ihan varmasti tekemään, että pelaaja suostuu nykyään tekemään neljänkin vuoden sopimuksen, aika pitkä soppari, Et nyt kun ajatellaan, niin siellä on tota, eikö se ollut näin, että Gannon Burrille tehtiin viiden vuoden diili, Nikelle nyt neljän vuoden diili, niin, niin hyviä, hyviä, pitkiä soppareita. Ja se tietää, että heti kun siinä on, siinä on, enemmän kuin yli yksi vuosi, niin sinne oikeasti täytyy laittaa kättä Niin kuin Nikke tuossa haastattelukin sanoi, että kun hän kuitenkin niin täyspäiväisenä ammattilaisena haluaa pelata, niin, niin se, se vaatii. Mutta siis jos nyt johonkin Suomessa kannattaa panostaa, niin Niklas Anttila on ehdottomasti yksi niistä. Ai, kolme vuotta, joo, sori, sori. Muistin, muistin, aivan väärin. Mutta kuitenkin, että et, tota, Nikelle vielä pidempi siitä soppari, niin tohan tuo nyt, tuo on, tuo on niin kova homma. Hyvä Nikkeukko, ansaittu kyllä. Tuliko tupeen in the back? En tiedä, en ole kattonut vielä, että onko tullut mitään, mitään tota, tietoa. Tämä kanssa vahvistaa sen, että Pemari oli ostettu signing bonuksella. <gülä> se voi olla, että Pemari oli, vai oli, oliko leasing-sovimus, en tiedä. Minkäköhän arvoinen toi neljän vuoden diili? Tämä, nämä on nyt kaikki sitä, sitä, mitä täällä ollaan puhuttu, että, että tota, tosi, tosi tota, vaikea sanoa, että kaikki on spekulointia, että mitähän se sitten voisi olla. Mutta kyllä Nikke on kuitenkin... Nikke tienaa jo aika hyvin kisavoitoilla, olisiko se ollut joku 20. Mitä, mitä Nikke viime 34 tonnia, mitä se tiedäsi jotain viime vuonna tota, kisavoitolla, aika paljon kuitenkin. Niin Timppa heittää 250 k per vuosi. En tiedä, mahtaako olla ihan noin iso, iso. mutta mut, mut kyllä mä uskon, että Nikellä aika hyvä, hyvä, hyvä diili on, väittäisin koska kyllä Nikke on, se on, no, ihan, no niin oli Iikle ja Simonikin, mutta nyt Nikke on tavallaan sillä jalanjäljillä, siellä menee omaa, omaa polkua ja Nikke on seurattu pelaaja, niin kyllä mä uskon, että siellä niinku fykyä on laitettu liikkeelle. Vankaat turhan lähellä tuollaista hypoteettista alivakaata PD, sekin voi pitää kyllä ihan täysin paikkaansa, paikkaansa kyllä tuo. Ja Niken kiekot myy, myy mun tietääkseni, myy aika hyvin liikahtaa. Sisu mua laittaa Discmania Sky Team, voisi nimetä uudelleen usdgc tiimiksi Se alkaa pikkuhiljaa olla kyllä. Ko kovia janttereita löytyy. siis onhan tuon Nikelle huikea, samoin DM Discmanialle tärkeä ei siitä mitään pois, mutta toi kiitos näistä vuosista touhua ja sitten suurin hype, hypejulkistus, ei kyllä jotenkin omaan makuun. No tästä me päästään nyt jengi siihen, mistä mä oon teille täällä puhunut, että et tota, äh, meillä on vaihtoehto. Meillä on vaihtoehto. Halutaanko me, että me saadaan hypeä tämän lajin sisälle off-seasonilla, vai halutaanko me olla vaan hiljaa? Mun mielestä kaikki tämmönen hype ja niinku pikkasen trollaillaan, ollaan, tehdään vähän viihdettä, niin tää kaikki tuo meidän lajille hyvää. Tää, tää tuo näkyvyyttä pelaajille kaikkeen. Ja näitä älkää ottako niin pirun tosissaan. Tässä me tullaan siihen. Nyt niinku mä sanoin jo tossa, että tämä ei nyt on mikään niinku mun tuulettelu, että mä vedän jutipumppua täällä, että tiesinpäs nämä kaikki. mutta siis äh, mä oon tehnyt somee aika pitkään, ja mä, mä, ymmärrän vähän, nää, miten nämä lait siellä tavallaan, ja miten jengi siellä toimii, miten jengi lähtee liikkumaan, seuraamaan asioita, miten saadaan hypeä hype aikaiseksi, niin mä sanoin teille ihan alusta asti, että et mulla on veikkaukset, että tämä menee tänne, tuo tonne, ja nämä kaikki, niin tämä Nikenkin juttu, että tämä on nyt vaan tämmöinen kiva pikku tiisaus teille, ja niin kuin sanottu, siellä ei lue mitään, että hän lähtisi mihinkään, että et ihmiset rakkaat, älkää ottako niin hirveän vakavasti näitä asioita, ja se, miten se nosti Niken arvoa monessakin paikassa, kun Nikke teki semmoisen postauksen, mä en tiedä, onko se lähtenyt Nikestä itsestään, onko se tullut markkinointitiimiltä, onko se tullut Niken takana olevalta managerilta, en tiedä, mutta mut siis hyvä kikka, koska niin rupes olemaan joka kanava täynnä, mihin Nikke lähtee, Nikke lähtee DM:ltä, kaikkeen, ja se, se lähti se niinku mylly pyörimään. Ja loppujen lopuksi ihmiset, te katsotte, Nikkehän ei sanonut missään vaiheessa lähtee dm -ltä. Eli tämäkin koko kakkamyrskys se oli nerokkaasti laitettu käyntiin, vaikkei Nikke itse sanonut mitään. Ja ihmisethän siinä ympärillä keksivät, että Nikke lähtee DM-ltä. Ei kukaan ole sanonut mitään. Ja tästä tulee se, että sitten jengi on sillä että höh, no miksi Nikke teki tollain? Sillä ne... Tää on tämä on markkinointia, tää on mainontaa, ja älkää ottako niin vakavissa Ja mä voin kertoa, rakkaat ihmiset, teitä kusetetaan koko ajan TV-mainoksissa, kaikissa mitä te näette, niin ihan jäätävästi, ja teitä ohjaillaan joka suuntaan. Että kannattaa vähän pitää ne omat okuläärit päässä, ja vähän, vähän miettiä niin kuin sillä Pari kertaa niitä asioita, vähän semmoinen luetun ymmärtäminen, vielä vähän miettiä, että voisiko tässä olla, ja loppujen lopuksi ei kannata miettiä yhtään, vaan ottaa, että tää on nyt ihan täyttä niinku, on gameia. Ja näin toimi, Nikke sai hyvä hypen ja vaikka Nikke jatkaa samalla tiimillä, niin mitä sitten? Hyvä hype saatiin, ja nyt saadaan uutta hypeä. Näin se on, ja elämä jatkuu. Mahtavaa. Nikke oli sanonut, että tienaa yli 100k vuoteen, että kyllä toi soppari todella iso on. Okei. Okay mahtavaa. Sipsipoja pistää, että Meresmaan mukaan yli miljoonan sopimuskauden aikana on mahdollista jo, jopa todennäköistä. Okei, okay. on kova, on kova. Nikke, no, kohti silloin hirveän kalliita autoja lisää. Veikkaan, että ponuksineen, rojalteineen, kaikkineen yli 200k. Joo. Yleensä postaukset kannattaa lukea kahteen kertaan nykyään, koska yksi sana voi merkata aika paljon. Tämä pitää Tuomisen Rasmus ihan täysin paikkaansa. Että et tota, siellä voi pienetkin asiat voi olla. Sellainen pienikin nyanssi, niin se saattaa jo sieltä niin aueta ihan eri suuntaan se asia. Ja tämä on myös ihan sama, että tota tuo youtube game, jos te nyt meette katsoa vaikka munkin YouTube-videoita tai ihan kenen vaan, niin sinnehän laitetaan kaikki ne niinku thumbnailit kautta ne tota, ö, niin sanotusti videon otsikot, niin mitä samallaan kätsimmän otsikon sä sille saat, niin sitä enemmän sitä klikataan. Eli tästä, tästä on myös tätä rakkaat lapset, tätä ihanaa klikkijournalismia, että näin tää vaan toimii. Ja vaikka te haluaisit, että Nikke tekee sitä, tai Gannon Burr tekee sitä, tai kukaan pelaaja teki sitä, niin kyllä ne tekee, koska se on markkinointi, ja sillä herätetään mielenkiinto. Mä väitän, että jos, jos päästäisiin näkemään esimerkiksi, että kuinka paljon Nikke on saanut tykkäyksiäkin siihen, siihen tota, kyseiseen postaukseen, niin aika iso määrä verrattuna kaikkeen muuhun, koska silloinhan jengi menee sinne äkkiä, mitä täällä tapahtuu, mitä, Nikki on lähössä. <laughs> ja näin on sytytetty, semmoinen sytytyslanka, joka, tota, johon kaikki hyppää mukaan, ja Nikke tekee, oma, oma henkilöbrändi kasvaa, boom, helppoa kivaa. Mitä ihmettä ykkösrinki julkaisee heti Niken kanssa haastattelun, heti puolelta? nämä on medioita täällä taustalla, rakkaat ihmiset. Tämä on myös se, että ne on tehty jo aikaisempaa ne asiat näiden pelaajien kanssa. että et myös, niin kuin mä olen täällä myös teille muutaman kertaa jo todennut, että mä oon tiennyt täällä Pelaajien soppareita, mutta mä en oo tuonut niitä julki muuta kuin sitten kun pelaaja on se itse julkaissut, koska kyllä me median puolen ihmiset täällä taustalla, niin me saadaan kyllä myös niitä, niin kuin ihan pelaajilla tietää niitä asioita, mutta tää on, tää on niin kuin aika monessa asiassa ihan sama, että jos julkaistaan vaikka joku kiekko, niin se saattaa tulla ihmisille jo aikaisempaa, niin kuin pelaajille, niin myös niin kuin meille osille toimittajista tulee kiekkoja ja muita, mitä me päästään testaa, mistä me heitään tekee videot, mutta me saadaan julkaista ja kertoa niistä kiekoista ja videoista vasta sitten, kun tota, se itse julkistus tulee. Tämä on, tää on rakkaat ihan normaalia toimintaa, ei hätää, nyt tää on vaan tullut meidän frisbeegolf-maailmaan. -maa, Siksi muotoilinkin, että kiitos Discman ja näinhän se viesti kertoo. Lähinnä meinaan, että kun sitä hypeä luodaan hetkeksi, niin sitten se alkaa jo vähän toivoa, että sieltä tulee jotain uutta ja jännää. Sitten jatko Discman ja julkaistaan, se tuntuu vähän jopa pettymyksenä. Mutta tämä on sitten taas, ää, tota, miten tämä ihmis, ihmiset, tämä, mä haluan kysyä teiltä, miten se vaikuttaisi teidän elämään, olisi Nikke mennyt sitten vaikka tota, Pro-diskukselle tai mihinkin, ei millään tavalla, että <laughs> kun näin vaikuta meidän elämään. Tämä on ainoastaan, että me saadaan tästä ehkä, just, mistä mäkin tykkään, me saadaan tästä viihdettä, viihdettä paljon, mutta ei enää, enää meille tota, vaikuta meidän elämään millään tapaa. Ja kyllä se iso hype, se määrä, että jos yksi, yksi suuttuu ja tota 30 tilaajaa tai tota seuraajaa tai tilaajaa tulee lisää, niin siinä on aika, aika tota, hyvä, hyvä tota potenssi kuitenkin, impotenssi. <laughs> <laughs> Hyvä prosentti kuitenkin siinä, mitä, miten toi menee maaliin. Tavoitimme discmania johtaa Jussi Meresmaa, joka vahvistaa Disco medialle, Medialla, että kyseessä on tiettävästi Euroopan arvokkain sopimus. Okei, okay. no niin, eli, eli nyt on laitettu todellakin rahaa, rahaa kun tuota kättä ja syvälle taskuja, se on hienoa. Kukaan ei varmasti kiele, etteikö hypö olisi firmalle Nikelle hyödyllistä. Joo, joo, kyllä ei, ei, varmasti, mutta se, että sitä ei kannata lähteä taistelemaan sitä vastaan, että tämä muuttuisi. Tämä on vähän sama kuin mä lähtisin taistelemaan kapitalismiin vastaan, koska mä vihaan rahaa. <laughs> niin sitten mitä mitään, mitään hyötyä tavallaan siitä asiasta. näin tämä maailma menee, ja mä voin sanoa, että some some gamingin asioissa, some laissa, miten siellä toimitaan, siellä on paljon asioita, mistä mä en ole lähelläkään samaa mieltä, mutta näin tämä vaan menee, ja täytyy hyväksyä. Ja se, että se antaa myös mahdollisuuden siihen, että kannattaa vähän itse tosiaan tutkia niitä asioita. Ja toi on myös semmoinen, että jos te haluatte sitä omaa someanne kasvattaa tai lähteä tekemään YouTubea tai jotain muuta, niin se, ne vaatii kaiken näköistä pientä kikkailua. Uskokaa että älkää. Halusitte tai et, niin se, sitä on vaan niinku pakko tehdä. Niin et, et kyllä siellä tämäkin setämies on joutunut monta kertaa astumaan oman moraali, tota, käsityksensä päälle ja ole, no ehkä mä oon silti pakko tehdä nyt näin, kun, tää vaik, niin kun mä tiedän, että tämä tulee toimiin näin, vaikka mä haluaisin tehdä näin, näin se vaan menee. Uh, jos olisi mennyt proditsille, niin olisin olisi lopettanut laji. Okei, okay, no sit se olisi vaikuttanut terssielämään sillä, että olisi yksi, yksi, yksi tota, laji, mutta sä voinut ottaa vaikka padelin siihen tilalle, se olisi ollut aika hyvä. Uh, Prodiskus julkaisee heti imussa Roland Kourin jatkosoppari, onko näin tullut, onko tullut Rolandin jatkosoppari, Jankan Roland Gour, on kyllä, siitä tulee vielä kova junnu, huhhuh, mutta joo, hyvä tietää tosiaan, että jos toi Niken soppari nyt on tommonen mallia ja miljoona, eli, eli tästä päätellen, kun siellä tämmöisiä huudatte, niin tota, myös tänne Rispygolf Golf Medialle on tullut joku päivitys, joo, öö, täällä, täällä, tää on täällä norjan kielellä. Eng, Onko tämä oikein laittu pelkästään englanniksi? Tossa on myös suomenkielinen. kielinen. Ah, täälläkin on täytty markkinointi, että nyt kannattaa tehdä tota monenkielisiä monen juttuja, että, että nämä kaikki myy, täältä me päästään, kuulkaa tänne. <coughs> täällä on tosiaan Niklas, Niklas Anttila, vuoden jatkosoppari Dixmanian kanssa, lälälälälä. Lä, lä, lä. kuusi vuotta vuodesta 2018, Nikke on siellä jo pelaillut kuulkaa, Nousus kyhteamiin. Ää, olen siinä kohtaa uralla, että vakiin, vakiinnuta sekä Yhdysvalloissa että Euroopassa. Halusin pidemmän ää, pätkän, ettei minun tarvitse miettiä näitä asioita, sanoo Nikke. Se on, se on näin. Hyvä Nikke. Joo. Täällä ei totta. ei tässä ei ollut muuta. Oliko täällä sitten tota... No täällä on vielä, täällä on nyt miljoonaa eri otsikkoa täällä. Niklas Antilaalle miljoonasopimus eurooppalaiseen frisbee golfin ennätysdiili. Boom, boom, boomka, Niklas. Sopimus vaikuttaa tuntuvasti 22-vuotiaan Anttilan palkkapussi. Hyvä, vaikuttaisiko se munkin palkkapussiin. Ää, oman arvoni, otatko ne oman arvoni, tai tiedän, ovat ainakin. Tällainen sopimus kuuluu myös bonuksia perustuvat menestykseen ja Toni Syrjänen arvioi. Okei, okay, no täällä on nyt sitten syr Syrjäsen arvioi. Mä en, sori, sori tota Syrjänen, mutta mä en luota Syrjäsenkään arvioon, koska nämä on just näitä, että jos ei ole mitään faktapohjaa, niin arvioitahan voi heittää ihan kuka vaan. Ja tää on myös jengi, niin kuin mä oon sanonut täällä monta kertaa, että tota, älkää uskoko ihan kaikkeen silti, koska koska tota, arvioita voi heittää kuka vaan. Ennen kuin me nähdään joku soppari, missä on faktaa, joku näyttää jonkun sopparin, ja si siinä nähdään, että tämän verran ja verran, sitten me tiedetään, mitä, mitä, se on. Muutenhan voi, kuka vaan voi heittää. Mäkin voin tästä nyt laittaa, että, että tosiaan Niken, Niken diili on 2,5 markkaa per tunti, koska mulla on semmoinen arvio, mutta ei sitä voi tietää. <coughs> uh, mutta täällä tosiaan, tosiaan, sitten tavoitimme juu tosiaan Jussi oon tiettävästi Euroopan arvokkain sopimus. Sopimuksen taloudellisesti meressä no, vaan vaihtona, niin just näin kun ei niitä tuoda, <tlenly> kun toimitus tiedustelee Anttilan mahdollisuutta tienata sopimuskauden aikana miljoona merismaa vastaan yt ytimekkäästi, se on mahdollista jopa todennäköistä. Eli, eli kyllä, siellä nyt puhutaan tosi isoista summista, mutta sitten just että tässäkin sopimuskauden aikana, eli, eli tota, siitä sitten, kun se tosiaan jaetaan neljälle, neljälle tota, vuodelle niin se voi olla se 2,5 K, mutta siis mä en tiedä, onko tuohon sitten laskettu kaikki voitot ja muut, niin sit se, se, voi olla just niin kuin, se voi olla sen se voi olla 200. Et, et saa nähdä. Ja tämäkin on loppujen lopuksi, että ei vaikuta meihin millään tavalla, <lopuhun> mitä Nikke tienaa. Nikke saa tietää ihan mitä Nikke haluaa. Eiköhän Nikke rahansa saa, se on pää, pääasia. Minkä arvoinen Tattarin diili oli? Ää, Tatter tienaa nelivuotisella sopimuksellaan 125 dollaria vuodessa, eli yhteensä puoli miljoonaa dollaria sopimuskaudella. Joo, ja sittenhän Kristinillä on niitä siihen sitten vielä noin kiekkorojaltit, että just tässä kun tässä on tätä, että et, kun siellä on vielä niitä kaikkia rojaltipykäliä ja kaiken näköisiä, että kun ne voi ne sopparit pitää, pitää tota sisällään ihan mitä vain. on käynyt nuuhkimassa, se, se voi olla, että Syrjänen on käynyt siellä raavimassa Discmania oveja, Verotiedostahan se nähdään joskus tulevaisuudessa. On, se on, se hienoa, kun meillä on täällä Suomessa, Suomessa semmoinen, että paljastetaan, paljastetaan ihmisten tienestä. Koska loppujen lopuksi mulla on ihan sama, mitä Nikke saa. Mä uskon, että Nikke, Nikke, Nikke on sen verran hyvä taustatiimi ja Nikke muutenkin tietää arvonsa, että siellä tota, varmasti rahansa saa. Ja hienoa, että Euroopan, Euroopan tota, arvokkain diili se kertoo, että tämä, että tämä herrasmies on, menee, menee kovaa vauhtia eteenpäin, kyllä se myös pelissä näkyy, että, että tota, Nikke sinne maailman eliittiin kuuluu ja tulee sinne myös, myös koko ajan hinaamaan itseään ylemmässä ja ylemmäs sillä, sillä portaikolla. Nyt mielenkiinnolla, vaan, joko on tullut Niken kuva tänne, ei ole vielä tullut, odotamme sitä. Nikke tietää enemmän kuin minä ja Hakulinen yhdessä, se on varma. Näin kommentoi Juhani ja se on, se on just se, mistä me pidetään kiinni, että tota, se, se tieto pitäisi riittää kaikille.